Itse asiassa me asuttiin pallokentän vieressä ja jääluistelupaanan vieressä, jossa oli myös sitten näiden vieressä oli sitten niin sanottu Juhannus Lehto, joka on tämmöinen purilaisen jääkiekkoilun alkutaival nimenomaan tällä korkeammalla tasolla. Tässä oikealla on Porin Juhannus Lehto, jossa myös meikäläinen itse ensimmäiset mestarisarjan pelit pelasin, ja nuorena poikana tässä sain katsella näitä porilaisia sen aikaisia suuruuksia. Tuossa taustalla näkyy Porin pallokenttä, jossa nuoruusvuosina vietin päivittäin useita tunteja niin jääkiekon parissa kuin myöskin jalkapallon parissa. Siellä opeteltiin kaikki kikat, mitä sitten myöhemmässä vaiheessa sitten saatiin jossakin määrin se toteuttaa. Nyt jo tuoksuu kaakao ja vesimakkarat ja jonkinasteinen tupakatuoksu, että miehet täällä peliä odotellessaan, että kyllä tämä tosiaan tuo monta muistoa mieleen ja jonkinmoinen haikeuskin sillä tavalla, että aika mennyt ei koskaan enää palaa, mutta hienot ajat ja hienot muistot. Nykyisellä sarjasysteemillä, siis sillä tavalla, että olisi lohkojako, ja vaikkakin olisi ollut vaan ne 8 joukkoita esimerkiksi, kun siihen aikaan oli vaan 6 eräätä kisoja muistaakseni. Mutta jos olisi, puhumattakaan, että olisi 12 ja lohkojaoilla, eli tavallaan niin kuin pelattaisiin niin kuin pätkittäin sitä alkusarjaa ja sitten pelattaisiin kerrasta poikki, niin meillä olisi ollut useampia mitaleita. Tuli irtokiekko ja mä pääsin siniseltä hyvin sisään ja maalivahti lähti uhkarohkeasti vastaan ja vei se sitten sivuun ja hän pääsi mun siinä kaatamaan ja sitten kaatuessani siinä sitten niin pisti kiekon reppuun ja se oli sitten niinku sen pelin kruunaus. Koko joukko oli päällä ja tosi hieno fiilis. Ja sain silti hyvin henkeä, vaikka oli alimaisen, mutta se oli kyllä tosiaan hyvinkin mieleenpainuva peli. Sanoisin näin, että se on ikimuistettavin maali, koska se on semmoinen asia, että oikeastaan niin kuin vieläkin tapaa niin kuin ihmisiä, kun tulee sanoa ilmapromilleen ja promilleen kanssa, että mä en muista se, kun mä pikkunujana kattelin, että sä teet se 5-4 maalin. Se on sikäli tietysti, että se on ihan kiva, että siinä mielessä se on myöskin painottunut niin kuin muistoissa mun mieleeni hyvinkin merkittävänä maalina. Ihan melkein yhtä korkealle menetään VHA-finaali, jonka me voitettiin Houstoniin vastaan, kun pelasin viimeisen pelin ja oli noin sormi poikki ja sit tosiaan niin en saanut millään oltua siitä pelistä pois kuin viimeinen peli ja sit onnistuisin tekemään vielä 2 häkkiä, niin kun se on musta kaikista hienoin fiilis, kun sä olet mukana siinä joukkueessa, kun sä koet näitä asioita niin tavallaan yhdessä, että kannu käteen kaikille vuoroperään ja tavallaan niin siinä mielessä, niin ne on niitä fiiliksiä, että voin vaan kuvitella, mitä pojat tunsi Slovakiassa viime vuonna, kun ne nostivat vuoroperäistä ja kylmät viluväreet meni pitkin selkeä, kun katsoi sitä, kun pojat sitä vuoroperää nosti, kun tiesi, että ne tuntee, kun siellä kavereiden päässä pyörii ja ne ajatukset, niin siinä oli tosi hieno elää poikien mukana ja katsoa sitä tilaisuutta. Suomi-paita merkitsee todella paljon ja sen pukeminen päälle, niin se on merkittävä ja hieno asia. Se, varsinkin ne ensimmäiset kerrat, kun sen puki päälle, niin se oli jotakin ihan sanon kuvaamaton se tunne ja fiilis, että olen maajoukkueessa. Ja maajoukkueurasta, joka loppui 74, niin kyllä mä niin kuin tavallaan sitten taas parhaan pelini pelasin sitten taas niin kuin sen jälkeen.